Finn Install Pipe Oy on teollisuusputkitusten ja laiteasennusten raudan kova ammattilainen. Valmistamme putkistoja muun muassa metsäteollisuuden käyttöön sekä kemian laitoksille ja lämpövoimalaitoksille. Toimintaamme kuuluvat niin uusien kuin modernisoitavien putkistojen valmistus ja asennus. Hallitsemme höyry-, lauhde-, kaukolämpö-, prosessi- ja maakaasuputkistoihin liittyvät työt. Palvelemme asiakkaitamme mahdollisimman kustannustehokkaasti ympäri Suomenmaan toimipaikastamme Kouvolasta. Toimitamme putkistot asiakkaan tarpeen mukaan, vaikkapa avaimet käteen -periaatteella, sisältäen materiaalit, valmistuksen, tarkastukset, eristyksen ja dokumentoinnin. Myös suunnittelu kuuluu toimituksiin. Muita laadukkaita palveluitamme ovat monenlaiset laiteasennukset, teräsrakennetyöt ja purkutyöt. Laatukäsikirjamme ja monivuotinen osaamisemme takaa selkeän johtamisen sekä tuotteiden laadukkaan valmistuksen. Meillä on voimassa olevat menetelmäkokeet yleisimmille perusmateriaaleille, joihin hitsausohjeemmekin perustuvat. Menetelmäkokeemme kattavat myös kylmän kestävät materiaalit. Lisäksi asentajillamme on kaukolämpöputkistojen asennusoikeudet. Ammattitaitoisilla, hallituilla toimenpiteillä takaamme asiakkaillemme laadukkaan työn tuloksen. Toimitusten varmistamiseksi olemme panostaneet monipuolisen alihankintaverkoston rakentamiseen. Kun tarvitset teollisuusputkitusten ammattilaista, katso lisätiedot verkkosivuiltamme www.fininstallpipe.com ja ota yhteyttä.